syytetyn epäillään toisaalta yllyttäneen rikoksiin Nigeriassa ja toisaalta sitten osallistuneen terroristiryhmän toimintaan täältä Suomesta käsin niin, että se ryhmä on toiminut siellä Nigeriassa. Meillä on näyttöä on tosi paljon tämän henkilön toiminnasta tietoverkossa ja hänen viestinnästään, että sikäli on aika hyvä kuva siitä, että mitä meidän mielestä on tässä asiassa tapahtunut. Ja toki on niin, että kun varsinaiset terrorismirikokset, jos sellaisia on tehty ja kun sellaisia on tehty, niin ne on tapahtunut siellä Afrikassa eli Suomen ulkopuolella, niin sieltä on sinänsä tietysti haasteellista saada täsmällistä tietoa siitä, että mitä kulloinkin on tapahtunut, mutta siitä meillä on hyvä käsitys, että mitä tämä syytetty on täältä Suomesta käsin tehnyt ja mitä hän on tarkoittanut tehdä.